Ja moro. Tässä on nyt näitä telalappuja ja tämän näköinen suurin piirtein tulo telalaposta. Katsotaan nyt, että laitetaanko tänne sivuihin vielä. Siellä on sellaiset pellit. Pellit, mikä kuuluu suojaa sitä tähän tuolla reijässä kulkee se tappi, niin se pultti, mutta se pitää sinne vielä porata, mutta katsotaan nyt, että laitanko mä sitä sinne. Pitää katsoa, se on se huvitusaste vähän sellainen. Joo. Kyllähän näitä vieläkin saisi tehdä, joo. Siinä olisi vielä jonkun verran. Ja vähän holkkivärkkiä. Mutta joo, vähän kerralla.